Joo, otetaanpas välillä kuvaa purkutöistä tai niiden etenemisestä. Nyt on tätä toista seinää tässä purkanut ja tuota pellit on pois sieltä. Samanlainen kehikkohan sieltä löytyy. Sitten on tuo etuseinä vielä. Etuseinä siinä vielä, mutta sen jälkeenpä se onkin purettu. Tuolla on noin vanerit seinässä. Ne lähtee aika helposti. No niin, nyt alkaa olla tuota ilmavuutta tuossa vaunussa. Nyt on tuota niin purkuhapa tällä mallilla. Nyt olisi seuraavana mulla ajatuksissani toi lattiapelti, niin tuota kääriä täältä reunoilta tonne keskustaan vai tonne vaunun keskelle päin nämä reunat ja tuota, niin vetää liina siihen ja se tori tuohon sitten hurauttaa tuohon taas ja kiskassa tuo pelti ulos tuolta, jos se lähtisi kokonaisena. Katsotaan nyt miten käypi. Mielenkiintoista taas. Tällä lailla meinasi ja rautankin taikka käärin tätä peltiä, pohjapeltiä. Siellä on tuommoinen pontti lankku lattia alla maalattu lattia. Sen päälle on laitettu tuo pelti. Siinä on muutamia tuommoisia lattia, sanotaan, täytyy pultata irti. Ja sitten pistää liina siihen ja katsoa mitä tapahtuu, kun laittaa traktorilla. Vetoa vähän tuosta takaoven kautta ulos. Siellä on ihan kova lattia alla, mutta kyllä mä senkin puran ja tuota niin. Laitan sitten uudet lankut siihen. Tai minkään nyt laitankaan, en tiedä, vesivaneeri. Katsotaan nyt sitten, kun sen aika on. Tämmönen viritelmä tässä nyt sitten. Tuo pelti on tuolta perältä vielä kiinni lattiassa. Mä en sitä saanut sieltä helposti irrotettua, että mä oon tuolla rautakangella sen vääntänyt. Se on mulla nauloilla tuossa kiinni ja se on tuo loppu vielä tuonne etuseinäänkin kiinni. Että se tuskin lähtee sieltä, mutta kysyltä jotain lähtee varmaan ulos. Että kohta nähdään. Tässä on tuota niin. Tämä minun veturi. Ja mistähän mä tämän pistäisin kuvaamaan, että nähtäisiin oikein miten tässä käypi.
Onkohan liian kaukaa, jos mä täältä. Täältä laitan kuvaamaan. Tosta. Jos tää pysyy pystyssä. Noin. No, katsotaan nyt tästä. Hyvin lähti. Kyllä se toi traktori auttaa monessa asiassa. Toi etimäinen osa jäi tonne niin kuin mä arvelinkin. Elikkä se meni siitä saumasta poikki toi pelti. Siinä on joku rätti. Rätti tossa. Tuota tulee etuseinässä, se lähtee kyllä sitten ihan käsiin, mutta tämmönen lattia täällä nyt on alla. Tämä tästä puran pois, tämän lankkulattia, ja teen sitten tosiaan, teenkö sitten vesivaneerista vai mistä. Saa nyt nää. Sitten kun sen aika on. Semmonen se nyt on, riisuttu malli. Lattiapelti on siellä ja seinäpellit on tuolla puun juuressa, loput. Tuo katto tosiaan tuosta on seuraavana ja sit on tuo etuseinä, siellä on se vararengas vielä, niin se mun täytyy. Se vararengas sieltä tuota. Ottaa pois. Tässä on näitä rengashommia olisi muutenkin, kun pitäisi toi auton talavirenkaat vaihtaa. Toi varmaan painaa sen ihan tarpeeksi. Mutta kysy tosta, kun ottaa noin pultit irti ja pyöräyttää sit vaan tuon sivuun. Käsi sitten jonnekin pompi. Varo, ettei jää alle. Palataan taas, kun homma etenee. Että seuraavassa jaksossa on varmaan toi kattopeli. Veto tuolta. Tarkoitus olisi tänään jo ottaa pois, mutta tässä ei ole nyt kerinyt tosi. Tässä ei ole kerinyt tuota tekee sitä. On ollut vähän muita hommia tässä sivussa. Mutta palaillaan. Morjes!